Hello, hello! Nyt mulla on teille kova juttu. Superpesula.fi. Siinä on palvelu, joka hoitaa kotitalouksien ja yritysten pyykinpesun. Ne tulee ja noutaa kaiken ja palauttaa sovittuna aikana huippukuntoisena. Yrityspuolella Superpesula.fi on keskittynyt erityisesti pieniin ja keskisuuriin hotelleihin sekä myös Airbnb-majoittajiin. Superpesula palvelee yrityksiä koko Etelä-Suomen alueella, ja jos olet kiinnostunut yrityspuolen palveluista, niin lähetä mailia Superpesulaan ja pyydä heiltä tarjous. Kotitalouspuolella ja kertanoudoissa Superpesula palvelee pääkaupunkiseudulla, ja homma toimii näin. Mä menen superpesula.fi-sivuille, klikkaan täältä noutopalvelu, sen jälkeen tilaan noutokalenterista. Mulle avautuu tähän vapaiden aikojen kalenteri. Ja heti kun on ensimmäinen vapaa-aika, mä voin sen klikata. Se olisi tänään kello 20-21. Mä klikkaan sen ja varaan sen sitten ohjeiden mukaan. Ja se tarkoittaa sitä, että 8 ja 9 välillä tänne tulee nouto, mä heitän pyykit sinne. Ja kun pyykit on valmiit, mulle soitetaan, että milloin sopisi sulle palautus. Superpesulalla on joka kuukausi erikoistarjous. Ja huom! Matoille ilmainen nouto ja palautus Kehä 3:n sisäpuolella. Ja sit jos vielä käytät koodia Puopolo, niin saat -5% hinnoista. Superpesulalla on oma yhteyshenkilö, joka vastaa erittäin ripeällä aikataululla, jos kysymyksiä tulee. Käy tsekkaamassa muun muassa kuukauden tarjous ja muut tiedot osoitteesta superpesula.fi. Hello, hello! Hetken kuluttua otetaan puhelu ekonomisti Mauri Kotamäelle ja hänen kommenttinsa valtion ensi vuoden budjettiin, mutta sitä ennen mä kommentoin lyhyesti itse omia havaintoja. Ja jos haluat suoraan Kotamäen haastatteluun, niin ei muuta kuin hyppäät tämän mun 4 minuutin paasauksen yli. Se on tietenkin iso virhe, mutta saa sen silti tehdä. Mä nimittäin kiinnitin huomiota siihen, että verotus kiristyy. Ja tiedättekö te, mitä tää tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että riippumatta siitä, onko Suomessa oikeisto vai vasemmisto vallassa, verotus kiristyy. Jos kansalainen haluaisi keventää tässä maassa verotusta, sellaista hallituskokoonpanoa ei löydy, joka sitä tekisi. Mä ymmärrän periaatteessa tämän taustan. Eli sote-menot paisuu, väestö vanhenee, kulut koko ajan kasvaa. Fyrkka on jostain saatava sisään. No ensin leikataan ihan jumalattomasti joka paikasta, ei vieläkään riitä, pakko kiristää veroja. Mutta mistä ei leikata? Mikä on se paikka, josta ei leikata? Se on Yleisradio. Yleisradio on jättiläismäinen 600 miljoonan euron budjetti. Siihen ei kosketa pitkällä tikullakaan. Ja mistä se johtuu? Se johtuu siitä, että Yleisradion rahoitus on sidottu parlamentaarisen yhteisymmärryksen taakse. Toisin sanoen, jotta Yleltä voitaisiin leikata, on nyt niin sanottu maan tapa, että sen leikkaamisen edellytys on, että kaikki puolueet on samaa mieltä niistä leikkauksista. Eli vasemmisto-opposition pitäisi suostua leikkaamaan, mutta eihän se tietenkään suostu. Ihan aikuisten oikeastihan mitään parlamentaarista yhteisymmärrystä ei ole pakko noudattaa. Jos hallitus haluaisi leikata, se voisi leikata. Siitä vaan. Se on vallassa. Se saa tehdä ihan mitä se haluaa, leikata keneltä huvittaa ja laatia mitä lakeja ikinä päähän pälkähtää. Mutta ne ei tee sitä, ja se johtuu kokoomuksesta. Kokoomus pelkää sitä huutoa, joka alkaisi siitä, että parlamentaarinen yhteisymmärrys sivuutetaan. Ruvettaisiin huutamaan Unkarin tiestä, Orbanista, vapaan median romuttamisesta ja ties mistä muusta hölynpölystä. Tosiasiallisesti vapaa media tarkoittaa sitä, että kuka tahansa saa vapaasti perustaa tiedotusvälineen ja julkaista siellä ihan mitä haluaa ilman ennakkosensuuria. Yle on itse asiassa vapaan median haittatekijä. Yleä ohjaa Yle-laki, eli Yle on riippuvainen, se on sidottu myös sisällön puolesta valtioon. Vapaa media toimii valtiosta irrallaan, riippumattomana. Ja kun meillä on tällainen jättiläinen kuin Yle, joka dominoi tätä mediamarkkinaa, niin se on kaikkea muuta kuin median mahdollisimman suurta vapautta. No sit mä otan vielä yhden asian, joka tässä propagandamyllyssä vähän väliä tulee esiin. On väite siitä, että jos Yleltä leikattaisiin, se ei vaikuttaisi valtion talouteen ja budjettiin millään tavalla. Ja tämä väite liittyy siihen, että koska Ylellä on erillisvero, niin vaikka tämä Yle-vero
lakkautettaisiin kokonaan, niin se ei heilauttaisi valtion budjettia yhtään mihinkään, koska se on ikään kuin irrotettu omaksi verokseen tästä valtion budjetista. Tämä on tätä hölynpölyä ja propagandaa, niin sanottua teknistä saivartelua. Jos valtio haluaa, se saa aina kaiken julkisen rahan pyöritettyä omaan budjettiinsa. Mä annan esimerkin. Jos Yleltä leikattaisi 200 miljoonaa, tuommoinen ihan perussetti, minkä sieltä hyvin voisi ottaa, niin se 200 miljoonaa olisi silloin kansalaisten verorasitteesta pois. Eli he maksaisi 200 miljoonaa vähemmän veroja, Yle-veroa siinä tilanteessa. Ja nyt valtio voisi kiristää joiltain osin verotusta tämän 200 miljoonan verran. Ja näin se 200 miljoonaa, joka aikaisemmin kulki Ylelle, kulkeekin nyt tämän toisen veron kautta valtion budjettiin, ja kyllä sillä tavalla tasapainottaa valtion taloutta. Mauri Kotamäki, Finveran pääekonomisti, hyvää päivää. Hyvää päivää. Soitan sulle, koska ajattelin, että jutellaan pikkusen tuosta valtion budjetista. Se aika nopeasti saatiin leivottua ensi vuodeksi kasaan, ja sä oot siihen nyt sitten perehtynyt, mitä lehtitietojen perusteella mahdollista on, niin onko jotain tuossa leikkauksia, mitä hallitus jätti tekemättä, mitkä olisi voinut tehdä? Mähän itse paasasin tuohon alkuun Yleisradiosta pitkät pätkät, mutta onko jotain muuta, tai kenties mitä ajattelet tuosta Yle-hommasta? No se on yksi varmasti. Se on, niin kuin tiedetään, se on vaikea, kun siinä on se parlamentaarinen yhteisymmärrys pitää löytyä. Se on hankala juttu, mutta ilmiselvästi on sillä tavalla samaa mieltä, että kun nyt tehdään sopeutuksia, niin ehkä on hieman erikoista, että jätetään sitten jotain yksittäisiä osia kokonaan turvaan näiltä sopeutuksilta. Että tavallaan kyllä kaikkien pitäisi osallistua siihen. Kyllä. Mitä muuta sellaisia voisi olla, niin totta kai tämä yritystukien laajempi perkaaminen, niin se odottaa vielä tekijänsä, että siellä varmasti olisi jotain järkevöittämistä, ehkä vähän enemmänkin. Se on jälleen kerran, ymmärrän varsin hyvin, miksi hallitus ei siihen lähtenyt, koska siinä on niin monta kertaa epäonnistuttu, ja ehkä tällä hallituspohjalla, niin mikä on todennäköisyys, että tälläkään kertaa sitten jotenkin tulisi suurempi onnistuminen, niin varmaan he on ihan itse sensuroineet tämän pois sieltä heidän listoiltaan. Sitten sote-uudistus, mä nyt sanoisin, että se nyt on ilmiselvästi asia, joka vaatii tarkempaa huomiota. Menot kasvaa nimenomaan siellä sote-puolella hyvinvointialueilla, niin ilman muuta se jäi pitkälti tekemättä. Siihen on toki ihan perustelut, että sote-uudistus on aika tuore, joten sinne ei kannata, hallitus tavallaan antaa sen toimia nyt aluksi ja vähän katsellaan, mutta mun mielestä on aivan ilmiselvää, että se järjestelmä ei toimi, ne menot on ylimitoitetut ja tavallaan mä en oikein näe mitään muuta kuin, että niitä vastuita, mitä hyvinvointialueilla on ja velvoitteita, niin niitä pitää vähän purkaa ja priorisoida hyvinkin ehkä rankasti. Mitä se käytännössä tarkoittaa? Eli mitä sille voisi tehdä? No ihan käytännössä tehtäviä vähentämällä. Se tuntuu tosi rankalta tietysti tässä vaiheessa, että ikään kuin kaikki samat niin kuin vaikka terveydenhuoltoon liittyvät tehtävät eivät olisi enää samalla tavalla kuntien kontolla, mutta et kun rahat ei riitä, niin jotain pitää tehdä. Et pitää karsia vaan ihan tosi rankasti niitä tehtäviä sillä tavalla, että talous on tasapainossa ja sitten sen jälkeen ikään kuin lähtee viilaamaan ja priorisoimaan, kun ikään kuin aika menee tästä eteenpäin. Mutta kuka ne tehtävät sitten ottaisi hoidettavaksi? Eikö ne ole lakisääteisiä tehtäviä, jonkun on pakko ne tehdä? No nimenomaan, ne on lakisääteisiä ja sitten laki muutetaan. Eli niitä sitten sekä yksityinen sektori että ihmiset itse sitten parhaalla tavalla ratkaisisivat, että ikään kuin kaikkia tehtäviä tai oli sitten vaikka hoitaja hoitolupauksesta, vaikka siis, että missä ajassa hoitoon pääsee ja tällaisten parametrien pitää vaan sitten joustaa valitettavasti vähän löysemmäksi. Isompi ongelma mun mielestä sotessa on se koko ikään kuin järjestelmän kannustimet, että jotenkin se järjestelmä ei siis kannusta tehokkaaseen toimintaan tällä hetkellä. Ja sitä voidaan nyt spekuloida yksityiskohdasta, että miksi on näin, mutta mun mielestä vuosien ja vuosikymmenien peräti niin kun tulokset osoittaa mun mielestä se on hyvin selkeästi, että se järjestelmä ei toimi tehokkaalla tavalla, joka on siis seuraus siitä, että siellä esimerkiksi johtamisjärjestelmät eivät
toimi, siellä ei ole kannustimet oikealla tavalla, siellä ei ole niin kuin, siellä ei tiedäkseni oikein mitään kannustimia vaikka järjestelmän tehostamiseen, että jos on, oletetaan nyt yksinkertainen esimerkki, että on vaikka hyvä johtaja, olisi hyvä johtaja, niin mikä ikään kuin kannustaisi häntä tekemään isompia muutoksia, ottamaan riskiä, jotta jossain päin Suomea jokin niin kuin järjestelmä toimisi paremmin ja tehokkaammin kuin tällä hetkellä, niin tällaista kannustit ei yksinkertaisesti ole, päinvastoin ei kannata ottaa pahemmin mitään riskejä siinä järjestelmän sisällä, koska mikään ei siihen kannusta, ja oikeastaan se paras kannustin on vaan sitten pumpata lisää rahaa valtiolta. Sitten mä nostaisin vielä pari pointtia tähän liittyen. Mä sanoisin, että mitä hallitus ei tehnyt, niin kuin sä mainitsit tuossa alkujuonnossa, veropolitiikka, niin se on kyllä vähän niin kuin pettymyksen perään, että on erikoista, että verotus on kiristynyt tämän hallituksen aikana, vaikka voisi täysin hyvin odottaa jotain muuta. Eli sellaiset niin kuin nämä verotuksen kiristämiset, ja päinvastoin voisi sanoa, että ne verotuksen alennukset, joita ehkä oltaisiin voitu odottaa jossain vaiheessa, niin ne jäi tekemättä, että oltaisiin saatu vaikka niitä korkeampia marginaaliveroja alennettua, mitä ei nyt tapahtunut, vaan päinvastoin ne kiristyy entisestään, eli mennään niin kuin väärään suuntaan. Oliko siellä siis työn progressiota kiristetään? Tämä on mennyt multa ohi, mikäs juttu? Kyllä, jaha. Kyllä. Se kiristyy. Onko se suora kiristys siellä, vai joku välillinen? Miten se menee? Siellä on siellä on useampia toimenpiteitä, mutta kun ne kaikki ynnää yhteen, niin matalilla tuloilla, jonne itse asiassa kohdistettiinkin veronalennuksia erikseen, niin siellä verotus hieman kevenee, mutta tuosta noin suurin piirtein mediaanipalkasta lähtien ylöspäin, vähän alle jo, niin verotus lähtee kiristymään. Entisestään. Entisestään. Tämä on, niin kuin, tämä on kyllä tylsä juttu. Ja sitten viimeisenä mä nostaisin vielä tuon osaajien houkuttelun, eli osaavan työvoiman maahanmuuton, niin sehän on nyt ilmiselvästi jäänyt tekemättä. Et iso kuva on se, kun me katsotaan meidän väestörakennetta, niin se on ihan kammottava. Niin. Ja sen takia tuo sote-pätkäkin on, sote-puoli on mitä on, niin se on ollut kammottava tosi pitkään. Meidän on pakko saada tekeviä käsiä, siis nimenomaan töihin Suomeen, myös ulkomailta, puhumattakaan sitten, kun me mietitään ulkomaisia suoria investointeja, jotkut suuremmat yritykset, jotka niin kuin vaativat sellaista niin kuin tietyn tason osaavaa, ehkä jo asteen verran siellä niin kuin ylemmän keskiluokan ja siitä ylöspäin tyyppistä työvoimaa, niin ei ne lähde edes niin kuin investoimaan välttämättä Suomeen, jos se työvoiman saatavuus heidän kyseisellä toimialallaan on riskissä. Mä ymmärrän, siis ymmärrän myös perussuomalaisten huolen, tämän niin kuin yleisen maahanmuuttohuolen ja kaiken rikollisuuden ja tällaiset uhkat, joita siihen liittyy, Ruotsin tie ja niin poispäin. Se on mun mielestä ihan perusteltu ajatus. Mutta mä en ole ihan ymmärtänyt, että miksi se liittyy tuohon työvoimaan, koska jos me nyt ajatellaan, että sieltä tulee tämmöistä korkean osaamisen tai edes keskitason osaamisen työvoimaa, niin ei ne ole kyllä niitä tyyppejä, jotka perustelee mitään jengejä kadulla ja ryöstelee mummoja ja myy huumeita, vaan tekee duunia ja maksaa veroja. Ja mikä se ongelma sitten siinä on? Niin. No tämäpä se. Mä oon ihan täsmälleen samaa mieltä. Että se, ja jotenkin se on niin kuin hukkunut tämän keskustelun, että kun me puhutaan vaan maahanmuutosta, niin sit me heti nostetaan Ruotsin tie ja näin edespäin, niin siksi mun mielestä olisi jotenkin analyyttisempaa puhua niin kuin puhtaasti ja suoraan työperäisestä maahanmuutosta, ja sitten vielä ehkä sitäkin porukkaa vähän jaotella erikseen, ja sitten on erikseen ikään kuin humanitaarinen maahanmuutto, jotka usein tulee sitten haastavimmista olosuhteista, ja jolloin haastavammat sosiaaliset lopputulemat Suomessakin ja näin, niin näistä pitäisi puhua erikseen, ja niihin käytetään täysin erilaisia poliittisia välineitäkin, eli siitäkin pohjalta olisi perusteltu erotella nämä maahanmuuttajaryhmät toisistaan. Maahanmuuttajien pisteytys, tai siis maahantulijoiden pisteytys, ei se ole mikään poissuljettu mahdoton vaihtoehto. Tietyllä tavalla heitä pisteytetään koko ajan, että onhan siellä erilaisia maahantulon perusteita. Siellä on työperäisyyttä ja siellä on humanitaarisuutta ja opiskelua ja vaikka mitä. Se on nyt sitaateessa pisteyttämistä.
näillä perusteilla, eri perusteilla pääsee eri mittaisiksi ajoiksi maahan ja kaikkea muuta, että kyllä niitä pisteytyksiä voi niin kuin lisätä ja tehdä vaikka mitä sinne. Se on ihan mahdollinen skenaario. Näin on. Näin on. Kanadan järjestelmä on suoraa pistejärjestelmä, he käyttää sitä suoraan, mutta kaikilla muilla mailla, Suomen mukaan lukien, on tälleen niin kuin viittasit, epäsuora pisteytysjärjestelmä, mutta sitä pitäisi radikalisoida jollain tavalla niin kuin sitä muutosta. Ja jos se nyt tekee vaikka eksplisiittisesti, siis ihan selkeästi pistejärjestelmäksi myös Suomessa, niin ei sen, se on yksi vaihtoehto muiden joukossa. Eikä välttämättä huonoja, se ehkä se hyvä puoli on, että se tuo läpinäkyväksi ne asiat, johon perustetaan se, että miksi ihminen otetaan Suomeen tai ei oteta. Että se tuo tietyn näköistä läpinäkyvyyttä ja selkeyttä kyllä siihen järjestelmään. Ja sehän on, sehän on maahan tulijalle itselleenkin selkeä. Silloin hän tietää, että täytyy osata tommosia asioita, ja hän voi jopa opetella sen etukäteen, sit, jos haluaa. Juuri näin. Ja ihan jos lähdetään perusasioista jo, niin mun mielestä niin kuin Suomessa opiskelevien, jotka siis tulee tänne käytännössä Suomen pitkälti rahoittamana opiskelemaan, niin et pystyttäisiin pitämään edes siitä porukasta paremmin kiinni. Ne on korkeakoulutettuja esimerkiksi suuri osa, ja kuitenkin niistä kutakuinkin puolet lähtee muutaman vuoden sisällä pois. Tämä vaatisi jo yksinään mun mielestä ihan niin kuin jotenkin erilaista ajattelua, mitä niin me tällä hetkellä ollaan. Ja toki vaatii sitten kulttuurillista muutosta ja tällaisia hitaita prosesseja myös, mitkä on varmasti tosi tärkeitä tässä kokonaisuudessa, ja ne on tosi vaikeita tietysti, että niin kuinka vaikka niin kuin vastaanottava ja ystävällinen maa Suomi on sitten vaikka erikielisille, ja millä tavalla niin kuin toimitaan, kun ei puhuta pelkkää savoa sitten niin kuin Helsingin keskustassa ja niin edespäin, mutta joka tapauksessa vaatisi enemmän huomioon. Niin, mun on kyllä kieltämättä henkilökohtaisesti vähän vaikea uskoa, että tämmöiset jotkut Suomen sisäpolitiikkaan liittyvät rasismikeskustelut tai Purran 15 vuotta vanhat kirjoitukset mitenkään vaikuttaisi varsinaisesti jonkun maahanmuuttajan ajatuksiin muuttaa tänne, että onko ne tietoisia tämmöisistä asioista? Eikö ne siis katso, että paljonko hän saa fyrkkaa, paljonko maksaa veroja, onko lapsille hoitopaikkoja ja niin edelleen? Että siis edes kaikki suomalaiset ei tiedä näitä Suomen sisäpolitiikan kuvioita, niin saati sitten jotkut ulkomaalaiset. Ja sitten mä vielä mietin sitäkin, että itse asuin aikoinaan Englannissa, kun muutin sinne parikymppisenä duuniin, niin mulla ei ollut mitään hajua sen maan vastaanottavaisuudesta tai mistään. Mä vaan menin sinne katsoa, että mitä tapahtuu. Että mä en ole ihan varma, miten suuri se vaikutus loppujen lopuksi on siihen haluun tulla tänne. Joo, en ole myöskään varma, ja ne mittaristot, mitä tähän on kehitetty, tähän ikään kuin maakuvan mittaamiseen, niin niissä on aika paljon epävarmuuksia myös, että jos nyt vaikka näiden kohujen osalta Suomen rankingi muuttuu parilla yksiköllä, niin mikä nyt oikeastaan vaikuttaa mihinkin, ja mikä joku parin yksikön maa-ranking-tiputus, mitä sillä oikeastaan on lopulta väliä, koska just tosiaan näin varmaan ne isommat tekijät siellä taustalla niin kuin vaikuttaa. Kyllä. Mutta tässä on vielä sellainen näkökulma tähän maahanmuuttoon liittyen, että kun me ollaan jo nyt, niin kun meillä on ollut aika tiukka maahanmuuttopolitiikka, ja meillä on niin kun suhteellisen vähän ulkomaalaista väestöä verrattuna moneen muuhun maahan, mutta tilanne on se, että kun kaikki muutkin maat alkaa vanhentumaan kiihtyvää tahtia, ne on vanhentunut siis koko ajan, mutta nyt ikään kuin heidän suuret ikäluokkansa ovat syntyneet Suomea hieman myöhemmin, esimerkiksi Euroopassa monta maata ja Kiinakin tuossa noin alle 10 vuoden päästä, niin siellä tämä vanhenemisen kulmakerroin tulee nousemaan, ja siellä tulee niin kuin siis puhutaan sadoista miljoonista 65 plus väestömäärän kasvusta, eli aivan niin kuin valtavista muutoksista, niin tämä tarkoittaa, että niin kuin työvoimasta ympäri maailman tulee entistä niukempi voimavara ja resurssi, ja se tarkoittaa, että Suomen, joka nyt ei ehkä ole kuitenkaan se kaikista houkuttelevin maa muuttaa monelle ihmiselle niin kuin tässäkään vaiheessa, niin se kilpailu tulee kovenemaan entisestään, ja vaikka me niin kuin tulevaisuudessa haluttaisiin kuin kovasti niitä
tavallaan työperäistä maahanmuuttoa, niin se käy entistä vaikeammaksi. Mulle tulee vaan mieleen tässä, tämä on tämmöinen ehkä vähän makaberi ja brutaali logiikka, mutta siis kun väestö vanhenee, niin siitä seuraa tietysti tämä paine sote-kuluihin, ne kasvaa, ja sitten toisaalta meillä on vähemmän työntekijöitä ja veronmaksajia. Ja tästä syntyy hirveä paine siis julkiseen talouteen. Mutta eikö tämä ole siinä mielessä väliaikainen vaihe, että ajan mittaanhan sitten ne ihmiset kuolee pois? Ja sitten taas sieltä ei ole tulossa vastaavaa määrää vanhenevaa väestöä tilalle, niin sitten taas helpottaa se paine. No se on totta, mutta se ikävä juttu on, että siinä Suomenkin kohdalla, niin kyllä siinä se pari sukupolvea sitten kestää, näin karkeasti sanottuna, että se sanotaan 2000 nykyisten väestöennusteiden mukaan, niin menee reilusti tuonne yli 2050-luvulle ennen kuin tämä ikään kuin väestön vanhenemisen nousu tasapainottuu jollekin huomattavasti nykyistä korkeammalle tasolle. Okay. Ei enää niin kuin kiihdy. Eli sinne menee niin kuin monta niin kuin, että siitäkin alkaa olla siinä vaiheessa eläkepäivillä, tai onkin varmasti siinä vaiheessa eläkepäivillä jo, ja tässä on nyt jo suuret ikäluokat ehtinyt eläköitymään tässä välissä, että ne on hemmetin pitkiä ne ikään kuin siirtymäpolut sitten, kun tuo uusi, mainitsemasi uusi maailma koittaa. Kyllä, kyllä. No hei, mitä sä oot vielä, jos palataan nyt vielä tuohon valtion budjettiin, niin vasemmistohan syyttää hallitusta rikkaiden suojelemisesta. Esimerkiksi Antti Lindman sanoi tänään sillä tavalla, tuossa kuuntelin aamun haastatteluita. Hän viittasi muun muassa tähän Kela-korvaukseen, eli siihen, että hallitus antaa enemmän Kela-korvausta yksityisten terveyspalveluiden käyttämisestä, ja sitten vasemmiston mukaan tämä suosii hyvätuloisia ja rikkaita, eikä sillä edes ole sitä jonoja hillitsevää vaikutusta tai jonoja lyhentävää vaikutusta siellä julkisella puolella, mitä hallitus väittää. Ja sitten toisaalta on sanottu just näistä verokarkeloista, että sieltä rikkaalta ei oteta sitä, mitä voitaisiin. Niin onko näille väitöksille siitä, että hallitus suojelee rikkaita ja hyväosaisia, niin onko niille perusteita? No toi on vähän katsojan silmässä kiinni mun mielestä. Mutta en mä nyt sanoisi, että hirveän, mulle on tullut hirveän voimakasta kuvaa, että hallitus nyt nimenomaisesti rikkaita suojelisi tässä näin. Niin kuin aiemmin puhuttiin tuossa noin, niin vaikka tämä, että progressio kiristyy nyt entisestään tällä hallituksella, mikä on kyllä perinkummallista huomioiden tämän hallituksen väri, niin ei se nyt viittaa ollenkaan siihen suuntaan, että rikkaita suojeltaisiin. Ja sitten muuten tähän väliin vois itse asiassa sanoa sen, että Suomessahan ei oikeastaan ole rikkaita, ja tämä on niinku ongelma, että meillä on aivan liian vähän rikkaita, siis päinvastoin niitä pitäisi olla huomattavasti enemmän. Voisi ihan hyvin argumentoida, niin kuin jotkut argumentoivat, että me itse asiassa tarvittaisiin pikkasen suurempia tuloeroja, jotta me saataisiin tällaista niin kuin vaurastumisen dynamiikkaa vähän paremmin käyntiin tähän maahan. Että tämä on ihan aidosti mun mielestä ongelma, ja sen takia tämä rikkaiden suojelukeskustelu ehkä on vähän niin kuin eriskummallista. Mutta sinne niin kuin toiseen suuntaan ne argumentit, niin toki ehkä tämä Kela-korvaus on antanut, nyt hallitus antoi oppositiolle tietyn lyömäaseen kyllä tässä tapauksessa, että Kela-korvauksen ne lopulliset vaikuttavuudet, niin ne on, mä itse tulkitsen, että ne on aika epävarmalla pohjalla, että realisoituuko ne niin kuin missä määrin sinne hintoihin. Jos oletetaan, että Kela-korvaus menisi niin kuin yksityiselle, niin 100-prosenttisesti hintoihin, niin silloin se olisi hyvä juttu, mä sanoisin, koska nimenomaan ne ihmiset menis entistä useammin sitten yksityiselle sektorille hoidattamaan itsensä ja tämä purkaisi sitä jonoa automaattisesti julkiselta sektorilta. Että se olisi niin kuin win-win, enkä mä edes pitäisi silloin tätä minään niin kuin erityisenä tulonsiirtona pelkästään rikkaille, vaan siinä niin kuin kaikki voittaisi. Mutta se epävarmuus liittyy siihen, että mä en usko, että se niin kuin realisoituu 100% hinnanlaskuna yksityisen sektorin terveyspalveluihin, vaan se on jotain lähempänä 0%. Kyllä se varmaan jossain näkyy, mutta se ei niin voimakkaana ehkä, kun hallitus saattaa ajatella. Ja tämä on valinta, mikä hallitus on tehnyt, ja ei siellä sitten voi mitään, mutta ei ehkä tehokkainta politiikkaa näin mun mutulla
Niin. Sanoisin näin. Onko sulla muuten tietoa, nyt tuli mieleen vaan tässä äkkiseltään tämä tunnin juna, jota, siis, jota on minun tietämykseni mukaan, sitä ei, siitä ei oikein löydetä mitään kunnollista hyötyä ja järkevyyttä, ja sitten vielä kun se näyttäytyy siltä, että kun Orpo on Turusta, niin tämä on hänen tämmöinen erityinen lempilapsensa, niin onko sulla parempaa tietoa, että onko sitä mitään hyötyä oikeasti, vai mistä se johtuu, sen rakentaminen? No nyt kysyit pahan kysymyksen, koska minähän olen myös Turusta niin lähtöisin, vaikka en siellä asukaan, mutta tuota, että tämä on meillä turkulaislähtöisiltä on hankala asia. Tämä on hankala asia. Että joo, mä ymmärrän tämän ikään kuin kritiikin, mitä tätä kohtaa on tullut. Et ilmeisesti ne laskelmat näyttää siltä, että ne liikennöintimäärät eivät vaan ole yksinkertaisesti niin suuria, jotta ne hyödyt ja siis ne eurot, jotka siihen menee, niin tulisi katetuksi. Ja sitä mukaan se hyötykustannuslaskelma vaan helposti menee sinne pakkasen puolelle. Mutta toki ne, jotka sitä sitten käyttävät ja sitten ne uudet käyttäjät, jotka tulee sen piiriin, niin siitä hyötyisivät, mutta ehkä vähän kallista hommaahan se saattaa olla. Mutta mulla ei ole supervahvaa mielipidettä. Ehkä sen takia, että mä oon turkulainen, niin mun on vaikea kommentoida tätä. Joo, sä jäävät itsesi tästä keskustelusta. Mä jäävän, ja kieltämättä mä en ole tutustunut niihin kustannushyötylaskelmiin niin tarkasti, että mä voisin sanoa, että joku siellä on vialla tai joku, niin kun, että ne on ihan täsmälleen oikein. Mä en senkaan takia niin kun pysty sanoa tarpeeksi hyvin. Mutta yleisemmin mä kyllä sanoisin sen, että Suomen kaltainen maa, mikä on harvaan asuttu, niin se ei ole, sanotaan, kehäkolmosen sisällä, niin se ei ole ihan hirveän helppo saada niitä kustannushyötylaskelmia kääntymään positiiviseksi, vaan että se on sitten, että kyllä ne pitää sitten ikään kuin kohdistua tietyn näköisille niin kuin, no sellaisille reiteille, missä vaan on tarpeeksi väkeä ja tarpeeksi yrityksiä, tarpeeksi liiketoimintaa, se, että se kokonaisuus tulee hyödyksi, ja tietysti mielessä niin kuin moni muukin liikennehanke ei sitten välttämättä olisi niin kuin hyödyllinen, ja se estäisi ehkä tällaisen tietynlaisen alueellisen kehityksen kyllä sitten paljon, että siinä on oltava myös jonkin verran politiikkaa mukana näissä aluekehityshankkeissa, sikäli kun nyt halutaan ainakin niin kuin pieni osa Suomesta pitää niin kuin, ikään kuin ne väylät kondiksessa ja näin edespäin. Mutta tunnin juna tietysti on omansa, koska junayhteys nyt siinä välissä on ja moottoritiekin on nykyään ihan hyvä ja näin edespäin, niin se, että onko se nyt sitten järkevää vai ei, niin kyllä mä sen kritiikin ihan siis ymmärrän. Mulla ei ole mitään itselläni läheisiä suhteita Turkuun, niin mun ei tarvitse jäävätä tästä itseäni, mutta jos joskus tulee esimerkiksi pizzatuki, niin siinä mä oon sitten jäävi. Puoliksi italialaisena ihmisenä, kun on kommentoissa. Okei. Okay. Ei tiedä, voi vaikka tullakin kyllä, kun katsoo tätä menoa, niin välillä tulee sellainen fiilis, että noinkin hullu juttu voisi tulla. Kyllä, kyllä. Hei, kiitoksia Mauri Kotamäki tästä puhelusta. Tässä tuli hyviä juttuja esiin ja ei muuta kuin hyvää syksyn jatkoa. Kiitos paljon. Sitä samaa. Nyt yrityksellesi näkyvyyttä tällä kanavalla. Klikkaa linkkiä, joka löytyy tämän videon kuvauskentästä, ja tsekkaa sen takaa löytyvä video. Voit ottaa meihin yhteyttä puopolo.fi-osoitteesta mainosta Puopolon tubessa alasivulta. Löydät sivun alalaidasta yhteydenottolomakkeen. Lähetä meille postia, niin me otamme sinuun yhteyttä. Tue kanavaa Patreonissa. Patreon tukijäsenille aina kaikki videot ilman mainoksia. Patreonissa myös ekstra sisältöä, minkä lisäksi saat jäsenenä oikeuden kuunnella kanavaa Spotifysta. Liity jäseneksi. Suora linkki tämän videon kuvauskentässä.